Remo täällä ja tervetuloa seuraamaan tämän nostalgisen läpipeluun päätösjaksoa Sly kolmosen osalta, jossa käydään läpi jakso 6, Varkaan kunnia, eli tämän pelin nimikkojakso. Tämän pelin nimihän, suomen kielen nimi on Varkaiden kunnia kaiken järjen mukaan. Tämä on Varkaan kunnia, mutta silti niiden alkuperäiset nimet on kaiken kaikkiaan tietääkseni samat, eli Honor Among Thieves. Eli tässä heti jakson alusta pitää vähän muistella, että miten tänne taas päädytään. Eli koska tämä on takaoman muodossa kerrottu valtaosa tästä pelin tarinasta. Jaksot 4, 5, 3, 2, 1, nämä on kaikki takaomakertomuksia kronologisessa järjestyksessä, jotka vilahtaa Slyn mielessä tämän Cooperin holvikeikan päätöksen hetkellä, kun Sly on murskautumaksi. Mitäs se nyt menikään? Murskautumassa kuoliaaksi jonkun geneettisen kokeen nyrkissä. Eli pitäisi palauttaa mieleen, mitä tässä Cooperin holvikeikassa kävi. Se löytyy tämän sarjan ensimmäisestä jaksosta, Pelon opera, siitä sen alusta. Mutta kun lähdetään tähän jakso kutoseen, niin palataan siis nykyhetkeen, ja nyt edetään ilman mitään takaumia kronologisesti siitä eteenpäin, aina tämän pelin päätökseen saakka. Tämä jakso kutonen on toteutettu vähän semmosessa vintage-hengessä samanlaisessa kuin Sly 1:n päätösjakso, jossa siis matkattiin Krakarov tulivuorelle Venäjällä. Ja siinä jaksossahan niin kuljettiin niiden tehtävien läpi, ilman että siinä oli mitään semmoista yhtenäistä hub-worldia, missä saattoi käyskennellä. Sly 1:ssäkin oli alueet, missä pystyi käyskennellä niihin vapaasti niihin eri tehtäviin. Ne oli tosi pienet tosin, mutta kuitenkin oli siellä. Tässä ei ole semmoista vapaata käyskeneltävää paikkaa. Kaikki tapahtuu täällä yhdellä saarella, kun siellä Sly 1:n päätösjaksossa kaikki tapahtui siinä yhdessä yhden tulivuoren alueilla tai sen sisällä. Ja tää on vähän sama juttu. Päätösjaksot vähän niinku pitää ollakin semmosia. Sly 2:seenkin niin alun perin oli kaavailtu esimerkiksi, niin siinähän niin useimmilla vihollisilla, paitsi Dimitrillä, niin oli 2 jaksoa, mutta päätösjaksossa niin oli taas vaan se 1 vihollinen, ja se oli taas se vaan se 1 päätösjakso, ja siihen se sitten loppu. Sama oli Sly 3:n kanssa, sama oli se Sly 4:senkin kanssa, siinä oli vaan tosi lyhyt se päätösepisodi, ja sitten se oli siinä. Paluu Pariisiin, miten se menikään. Mutta nyt ei mennä Pariisiin, nyt mennään Cain Islandille. Muistatteko te Cain Island, niinku keppisaari? Hehe, hauska. Joten tästä lähdetään. Aloitetaan jakso ja edetään päätyyn saakka. Kaikki nämä muistot johtavat mut samaan paikkaan. Murskautumaan kuoliaksi jonkun geneettisen kokeen nyrkissä. Aika nihkeä tapa kuolla. Sääli kyllä, kun meillä oli upea koplakin. Kopla, pikemminkin lauma häiriköitä. No, oli miten oli, me oltiin tiimi. Meillä oli kaikki mahdollisuudet, oltaisiin voitu menestyäkin. Olimme niin lähellä. Cooperin holvin ovi oli avautumassa. Mutta se tohtori M, jos oikeutta on, hän vielä maksaa. Olisinpa mä nähnyt, mitä siellä on. Kokonainen varasto suvun saavutuksia. Olisinko ollut sen arvoinen? Olisiko mun isä ollut ylpeä musta vai häpeissään? Hassua, mutta nyt lopun koittaessa mä ajattelen vaan, millainen pelkuri olin Karmelitan suhteen. Kun katson Bentleytä tai Penelopea, tajuan elämän tarkoituksen. Jos Karmelita olisi täällä, mä kertoisin, miltä musta tuntuu ja lopettaisin pelleilemisen. Pantaisin ammatilliset erimielisyydet syrjään ja katsottaisin, voisiko suhteemme toimia. Mutta nyt sitä ei tapahdu. Kunpa tämä tuska jo loppuisi. Ja kuten huomasitte, niin tässä mentiin taas 0-100 diippiasteikolla nopeiten tässä sarjassa tähän mennessä. Siis niin kuin nyt oli rankkaa. 1.36, eli vain 21 minuuttia tämän pelin aloittamisesta alun perin. No se oli nopea let's play. Ykkösestä, tai siis prologista kutosjakso on 21 minuutissa. Ja kuka se sieltä saapuukaan paikalle? Itse niin kuin neiti convenient. Kuin tyhjästä saapuu pelastamaan Slyn.
Kerää ryhmäsi. Joudumme kohta toimintaan. Kyllä, rouva. Ladatkaa ja varmistakaa. Nyt hyökätään. R1:t valmiiksi. Odota, pesukarhu. Hyökkää! Ja tämä koko tehtävä on pelkkää R1:n räiskyntää. Kuten... No, kuten kaikki muutkin kampelitan tehtävät tässä pelissä, mutta... Semmosta se joskus on. Kohta siihen ilmestyy punainen piste. Ja jatketaan räiskimistä. Oi! Just tuli toi katko ennen kuin osui. Ennen kuin olisi voinut osua. Sinulla on siis ystäviä. Minulla on se, missä oli. Olemme pääsopissa. Ees Kroko tehtinyt iskee. Kuka muu osuu ja miten? Heittikö ne mua jollain kivillä taas vaihteeksi? Olet odottamaton, kiusana. Oi! Pysy paikallasi, kun lyö sinut kengillä. Tässä voi tehdä sen bugin, kuten tiedätte. Mutta... Ei kai me nyt tehdä sitä. Tässä on... Se kestäisi ikuisuuden, että mä saisin sen bugin aikaiseksi, että mä pomppaisin tosta tonne tää pedon päälle ja sitä kautta pääsin tutkimaan tätä saarta. Joten anti olla. Se on niin tuuresta kiinni se bugi. Senkin syöjäkär! Miksi poliisi hyökkää kotiini? Tulin varmistamaan, että oikeus toteutuu. Oikeus? Minä olen uhri! Puolustan omaisuuttani varkailta! Näytti siltä, että yrititte murhata tuon miehen. Tuo mies? Hän sattuu olemaan Sly Cooper! Olette yhtä läpinäkyvä kuin kapeakatseinenkin. Cooper on rikollinen. Tulin viemään hänet ja kaikki lainrikkojat oikeuden eteen. En ole lainrikkoja. Se oli itsepuolustusta! Laske ensin Cooper alas, niin neuvotellaan ehdoista. Anteeksi vaan, mutta en luota teihin kiven heiton vertaa. Aika jaksakin heittää kiven aika kauas. Mene murskaamaan tuo nainen. Murskaa hänen luunsa ja heitä hänen lehmeen, josta häntä ei koskaan löydetä. En ole lainrikkoja. Niinkö se oli? Idiotti toisen minulle. Voi narriparka. Hän näytti ihan isältä. Ja on nyt yhtä kuollut. Sly! Hän on täällä! Hän hengittää yhä! Hän elää! Yritä kestää, Kamu! Selviät kyllä! Viemme sinut vaivaan paikattavaksi! Penelope näyttää aina niin ärsyttävän flekmaattisilta näissä... Näissä cutsceneissä. Mutta siis, miten Sly oikein päätyi tonne? Toihan niinku ihan törkeen kaukana siitä, missä se hirviö oli alun perin. What? Sly selviää, vaikka hän saikin pahan iskun päähän. Jos hän olisi jaloillaan, hän haluaisi varmasti sukunsa kepin takaisin. Nappa kilun mukaan, hyppää tuonne, pane uiden ja ota se. No mene nyt, ystävä. Se ei käy niin helposti. Tuo on sähkömagneettinen poiju. Tohtori M on ympärynyt saaren niillä napatakseen lähellä olevat laivat. Meillä oli tuuria, että tulimme tänne poisella laivalla. Totta! Jos menet liian lähelle, sukellusvarusteesi tarttuvat siihen. Hieno idea, Guru! Sä oot ainoa tiimin jäsen, jolla ei ole metallia varusteissaan. Jos voit suostutella muutaman paikallisen hain hyökkäykseen, pystyt ehkä särkemään poijun! Odotain. Hyppää hain selkään ja valtaa se! Sä tarvitset kyynin haiparven luo! Sun on hypättävä haitta toiselle, jotta voit vallata ne kaikki! Kun
ystävystyt niiden kanssa! Ne seuraavat sua kaikkialle! Johdata Haiparmi poijun ruu! Nyt valppaana! Tohtori M on tainnut asettaa auto! Sun pitää aktivoida poiju hyppäämällä sen päälle! Se saa Hait Raivon valtaan! Mahtavaa! Etsi lisää Haita ja jatka tehtävää! Joo, kyllä puree. Mutta siis tuli vaan mieleen tosta Dimitrin metallivarusteista, että kai se on suojattu hyvin se metalli, että eikö se niinku vähän niinku, onpas mulla vähän helttiä, mutta mä kuolen varmaan ihan kohta. Niin, kai se on suojattu jotenkin se, se metallivarusteet, koska eikö ne ruostu muuten käytössä aika helposti. No niin, nyt asetetaan täytteet, heltit ja kaikki ansat katos taas vaihteeksi. Siis niinku, ei noi muut ansat oo edes ärsyttäviä, paitsi ne kun ne ponnahtelee noi miinat yksitellen tuot silleen digyn, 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 digyn. Kaikki muut ansat on helppoja, mutta ne vaan tulee niinku, saattaa tulla tyhjästä suoraan sun eteen. Hehe. Sanaleikki. Just. Onks tää vaan tunnetta siitä, että pomppii vai kulkeeks nää Hait oikeesti nopeemmin silloin kun niillä pomppii? Kaipa. Pitkästä aikaa muuten päästiin ylipäätään pelaamaan Gurulla. Sitten nelosjakson ekan tehtävän. Huhhuh. Ai, niinku ykösellä kuolin vai? Näköjään. No on sinänsä siistejä ansoja, mutta ei ne oo mitenkään niinku vaikeita. Ai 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 ai, siinä oli melkoinen fail. Tarkkana, siellä on vielä yksi Hai jossain. Sitten mennään päätyyn saakka. Harmiko ei voi oikasta tosta. Tosta maan kautta jollain Hailla, niinkö? Kyllä. Ja keikka suoritettu. Gurun megahyppy. Ei se mitään, Guru! Saamme kepin vielä! Meillähän on tiimissä sukeltaja! Pyydän Penelopea valmistamaan Dimitrin tehtävään! Älä hulluja puhu! Kukaan muu ei olisi saanut keppiä irti magneetista! Sä oot tiimin tukipilari! Kunhan luovut haikavereistasi! Saan niistä sätkyn! Ihan kun tuntui siltä, että Kurolla olisi ollut jotain niinku ennenkuulumattomia repliikkejä tossa äsken. Petli hoitaa Slaita. Hän pyysi, että mä valmistan sut tehtävään. Voi, kilperikamulisesi äänet sukelluslaitteisiin. Tässä minä olen, baby. Dimitri Unnatydral. Suunnitelmasi toimi täydellisesti. Halusinko nähdä sut uimat?
puvussa. Tunnusta pois, kullanluppu. Paljasta kätesi. Nämä ovat vaarallisia vesiä. Ja olen suuri, vahva macho mies. Okei. Ensinnäkin jotain rajaa. Toiseksi ihan tosi jotain rajaa. Ja kolmanneksi hyppää veteen ja etsi Slain keppi. Se on avain Cooperin holviin. Emme voi hukata sitä. Kirpiä sieltä moiselta slohuulilta. Minä sukel rakkauden tähden. Ääniefekti tulossa. Nappaa keppi nopeasti! Havaitsin sitä kohti uivia tohtori Annan otuksia. Pimeä virta. Tuntui vaikeimmalta tehtävältä koko tässä pelissä, silloin kun tätä pelasi ekaa kertaa, siis For Real. Tässä on harppuunan asetukset ylös alas käännetty. Sitten ollaan tarkkana. Tuskitään väistää saksia uimalla lujaa! Pidä vaan L1-näppäintä alhaalla! Varo vain, etteivät voimat lopu, koska silloin jäät junnaamaan! Koska mä en tajunnut, että miten L1:stä jotain käytettiin tai jotain tämmöstä. Että tää alku oli vielä helppo, mutta sit kun tulee noin vaikeet osiot tästä näin kohta tauon jälkeen alkaa, niin se tuntui ihan älyttömältä. Ei sit pääsy ikinä sinne boss battleen. Sit mennään. Ai, kohta minä kuolen. Mitä mä selvisin? No mulla ei kyllä paljon helttiä ole, että voisi niinku melkein kuolla saman tien, mulla ei niinku mitään chanceja tässä. Sanaakaan tuon hullun puheesta veden alla. Mutta mitä sitten? Hae se keppi! Hyvä idea! Tee selvää tohtori Annasta! Hän ohjaa tuon otuksen hyökkäyksiä! Mä kuolin ihan just. Joo, se oli siinä. Joo. Nyt mulla on sen tää täydet heltit, niin tää on silleen helppoa. Ne lonkerot on pahoja, kun niitä pitää väistellä. Onneksi niistä ei nyt mene edes paljon helttiä. Ja sitten tässä kohtaa voi vaan ampua suoraan tohtori M:ää. Ja sitten ne laaserit, niin ne voi vaan ignorata käytännössä. Aha, en väistänyt näköjään tarpeeksi paljon. Joo, noista en välitä. Mä vaan mätkin sua. Se on siinä. Yksi osuma vielä tämän jälkeen. Hän vei kepin. Harmin paikka, Dimitri. Sä teit parhaasi. Palaa laivaan. Pieni foreshadowing taivaskeikkaa varten. Mitä? Dia-esityskö? No ei sentään. Se miekkonen pani tosissaan vastaan. Voitin selvästi. Mutta hän pakeni ja nyt me olemme hukassa. Olit suuremmoinen. Taistelit yksin oliota vastaan merenalaisessa luolassa. Kävisikö suurelma missio mahtavalle? Huuleni ovat lämpöiset kuin vasta liikuttu leipä. Hidasta vähän. Muista säännöt 1 ja 2. Eli jotain rajaa tuohon touhuun. Kumara loistua, niin nami, anna mulle. Mä menen katsomaan Bentleyä. Pidä hauskaa yksinäsi. On loisto! Kas potenssi 2, baby.
Siis niinku toi Penelopen kävelykin on jotenkin animoitu kauhean flegmaattisen näköiseksi. Kattelee aina kohti taivasta. Mikä siellä on niin mielenkiintoista? Sun vuorosi, Sly! Hän sai niin pahasti selkään, että kuluu sänky! Jos saat vielä yhden iskun, aivosi ratkeavat! Älä hätäile, mä oon kunnossa. Löysikö Dimitri mun kepin? Ei, tohtori N onnistui nappaamaan sen. Sitten me mennään. Sä et mene mihinkään! Nämä ohjustorneihin kytketyt tutkatornit tekevät mahdottomaksi saavuttaa tohtori M:n tai Cooperin holvin! Odotas vähän! Penelope! Saitko tehtyä autosi ne muutokset, joista me keskustelimme? Kyllä. Ai, nyt tajuan mitä aiot. Se onnistuu. Murskataan robot, imetään niiden virta ja käristetään tornin matriisi. Täydellistä! Lähetetään auto yhteen roboputkista! Mä en haluaisi paljastaa mun tietämättömyyttä, mutta mistä ihmeestä te puhutte? Selityksessä olisi paljon monitavuisia sanoja. No voi. Mä voin näyttää sinulle. Näytä pois vaan. Pandakunkku, ammutko autoni tuohon putkeen? Ha! Ilotulitteen voimalla. Se lentää kuin lintu. Lennä, lintu! No niin, ihana prinsessani sähkölaitteiden valtiatar. Aika panna paikkoja palasiksi. Aktivoi ajokin iskurit L2 ja R2 nästäimillä. Kolauta turvarobot raiteiltaan iskureilla ja kerää niiden energiaa maahan. Kun kerää riittävästi energiaa, mä avaan hyppyportin tutkatorniin. Miten se pystyy avaamaan ne? Onko se häksänyt jotkut yhteydet? Ja sitten niin, miksei niille ei tullut tätä ideaa alun perinkin? Jos tarvinnut olisi tehdä tuota Cooperin holvikeikkaa, kun oltais vaan voitu lentää. Kun oltais voitu vaan niinku lentää suoraan sinne sillä lentokoneella. Teillä kertaa olisi lentokonekin mukana sitten tän ekan keikan jälkeen sinne Cooperin holville. Ja niinku, mä ihmettelen, mikä virka näillä on, että mitä nää tekee. Nää on selvästi ollut joskus vähän paremmassa kunnossa ensinnäkin nää roboputket täällä. Että, no joo, on vähän paikka korruptoitunut, mutta siis yleisesti, mikä näitten alkuperäinen tarkoitus olikin? Ja mitä ne yleensä vieläkin niinku liikuskelee täällä, jos tätä ei oo kerta huolettu yhtään? Vaan tässä on ollut niin kamala eroosio, että tästä on kulunut katotkin pois päältä tästä mestasta. Onko tää vaan joku niinku sähkön generointipaikka tai jotain? Että kun nää robot kulkee noitten kaarien läpi, niin ne tuottaa energiaa tälle paikalle. Se on niinku ainoa mitä mä voin niinku käsittää. Pentli vaan niinku nuolee. En sano, että mitä, mutta se nyt vaan nuolee ja kunnolla, mutta Tämä ratahan on tullut todella tutuksi varashaasteiden takia. Noin kaksi muuta on vähän silleen eksoottisia, kun emme nyt tule tehtävää silleen kauheasti pelaa uudestaan, mutta näistä varashaastetta on tullut veivattua aina ajoittain. Auto flippaa melkein aina. Melkein aina. Mä en tiedä sitä tarkkaa keinoa, että miten se pystyisi, että miten ihmeessä pystyisi ajamaan alas tosta kielekkeeltä silleen, että tää auto ei flippaisi. Joudutaanko vielä uudelle kierrokselle vai tuleeko täältä auto vastaan? En mä millään ehdi tonne. Eli yksi kierros, mennään vielä. No nyt ei kyllä. Mulla ei ollut kaasu pohjassa tossa, että liittyykö se jotenkin siihen. No, sitten vaan hoidellaan teittiin. Oho. Ja tämäkin oli tässä. Tässä noita ihme bugeja, kun noita autoja saattaa ajaa niinku kolme vierekkäin sun muuta hauskaa tuolla. Loistavaa! Kaikki kolme tutkatornia on käristetty! Penelope, olet ihmeellinen!
Nyt kun hakeutuvat ohjukset eivät toimi, me voidaan saavuttaa ilmaylivoima! Mä meen. Mä oon levännyt tarpeeksi. Oletko varma? Me taistellaan mun perinnöstä. Luulitko, että mä suostun katsomaan penkiltä? Ymmärrän! Kaksitasolaukaisinta ei ole testattu, mutta sen pitäisi toimia! Taistelusta tulee tosi kova! Vielä kovempaa olisi katsoa täältä ja jäädä paitsi mun taistelusta. Kyllä. Voi testää tornien toiminnan kuvaamalla niiden sensoripanterin. Se on tosi näkyvissä vain hetken aikaa, kun tornista laukaistaan ohjus. Hienosti ammuttu! Olpa hyvä, että Penelope tuhosi tutkatornit, sillä muuten taivas vilisisi ohjuksia. Maalinaan sinä! Joo, eli tää on paljon... Siis, jos mä sanoin, että se S-semifinaali oli hyvä tehtävä, niin... Niin on kyllä tämäkin. Tässä on nämä supertehokkaat aseet, mitä se sanoi, että ei ole testattu kaksitasolaukaisinta. Tai eikö sekin ollut kaksitasolaukaisin se, mikä siinä kolmosjaksossa nähtiin? En tiedä. Mutta joka tapauksessa samat musiikit tallella, ja tässä tasossahan ei toimi se Toonami-koodi jostain syystä. Onhan kaksi kertaa, kaksi laukausta samaan aikaan tulee tuolta. Ja en ehtinyt sitten. Mennään karkuun. Etkö osun? Voi voi. Vielä yksi torni! Missä se nyt mahtaa? Siinä. Oppa. Hyvää työtä, Sly! Me taidettiin osua ampiaispesään. Sieltä laukaistaan hävittäjiä! Niin tämä on se kaksitason laukaisin. Tää lykkönen aivan. Elikkä nyt tästä voi automaattisesti... Häh? Ammukset loppuivat! Etsi lisää linnakkeesta! Tohtori M:llä on taatusti varaamuksia! Kun tää on niin... suhteessa niin paljon... No joo... Tykki ei toimi! Onneksi mä lisäsin koneeseen ohjauslavetin! Ota vihollinen maaliksi pitämällä L1-näppäintä alhaalla! Osoitin alkaa vilkkua! Vapauta näppäin! Joo, elikkä siis... Koska tää on suhteessa niin paljon pienempi taso kuin mitä siinä kolmoseksossa oli, niin tää on kaiken järjen mukaan tää X:stä niin menee yhtä nopeesti. Kun tää on suhteessa niin paljon pienempi taso, niin tää tuntuu menemään paljon nopeemmin. Ja sitä kautta, jos vaikka kiihdyttää vaikka täällä linnan koloista sun muuta, niin tää tuntuu paljon nopeemmalta. Toistin itseäni varmaan monta kertaa tossa, mutta nyt tähdätäis näitä täällä. Ja näähän on helppo saada alas, koska... Tykit on niin nopeita. Ja sit kun tullaan siihen boss battleen, niin se on sinänsä kummallista, että sitten ei tarvii mitään ammuksia hakeakaan mistään, vaan voi tykittää ihan täysillä, kun ne ei lopu ikinä siinä boss battlessa. Noi törmää kohta toisiinsa. Nää törmää tosi usein toisiinsa, nää ihme robottilepakot. Yllättävän, no niin, taas siinä meni. Toi on ärsyttävää. Selvä saalis siinä, niin ja sitten ne vaan tuhoaa toisensa ja mä en saa edes kautta merkintää tonne vaan oikeeseen alakulmaan. Saat osua muhun, ei siinä mitään. Mä otan niin paljon vähemmän helttiä, tai siis no niin taas loppu. Oi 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 oi. Oh shit, no niin, siinähän tuli vasta. Ja eihän me olla kun vähän yli puolen väli, niin tästä voi tulla tiukkaa. Mitäs mä voin tehdä taas tälleen näin? Noi taas tuhoutu tosta näin. Boss Battlessa, niin tätä voi käyttää... Tätä L1:n tykitystä niin nopeuttaakseen sitä boss battlea. No niin, siis on näin lepakoon kyllä niinku surkee suuntavaista. Siis ihan oikeesti. Sieltä tulee iso tykki, ja tykillä tarkoitan jättimäistä robottiselän peittää.
kuolleenkorento juttua! Odota! Tohtori M on kiinni tuossa rumiluksessa. Mihin tuo viittasi tuolla? Hetkinen. Ihan varma. Liikun käskeen. Mitäköhän sillä apurilla meinasi? Tässä vaiheessa mäkin aloin tajuumaan jo ekalla pelikerralla, että mitä se meinas tolla. Mitä? Mä kuolin. Oh! Mulla oli niin vähän helttiä. No, nyt lähdetään taas täydellä heltillä liikkeelle, niin ei tää nyt pitäisi olla mikään ongelma. Niin, ekalla pelikerralla mäkin aloin tajuumaan jo sen, että aha, hetkinen. Tohtori M saattoi olla se, mitä Bentley oli vanhassa Slain isän Cooperin koplassa. Tästä näkee aika hyvin tän koko mestan, että millainen tää on, mutta mitä jos käytetään nyt kepitöntä Divespin liikettä? Itsepäinen, kuten isäsikin. Sä et tiedä mitään musta tai mun isästä. Eikö? Kuhan paljasti sulle tämän paikan salaisuuden? Olikohan se vanha kaverini Max Fini? On vähän kätyrisi. Sä järjestit tämän saadaksesi kepin. Hei poikasi. Yhteen aikaan me työskentelimme yhdessä. Isäsi hyväksi. Mun isä olisi karttanut tyyppiä, joka yrittää varastaa Cooperin holvista tai tappaa hänen poikansa. Aika vaikuttaa ihmisiin oudosti. Katso vaikka. Jengin todellista johtajaa, Bentley. Joo, me ollaan tasaveroisia. Miksi olette sitten Cooperin jengi? Senkin itsekeskeinen ekomaanikko. Tuo riittää. Aika kohdata menneisyys. Se tunne, kun musiikki loppui tässä kohtaa. Niin kuin ihan tarkoituksella. Ainoa kerta koko pelissä mun tietääkseni, tai siis koko pelisarjassa. 1, 2, 3 on yhä siellä, niin... Ja sitten paluu siihen, mitä sanottiin jo Cooperin holvikeikassa. Siinä se säihkyi kirkkaana se sisältö, mutta tässä se on vaan joku kolo. Bentley, oletko siellä? Juu, Kamu! Mä lähden nyt sisään holviin, ja mä haluan, että sä ja Möri tuutte mukaan. Me ollaan tiimi, perhe. Me tehdään tää yhdessä. Selvä! Me tullaan, kumppani! Hienoa! Pandakunku antaa pakulle vähän vauhtia! Väistä, Sly! Kohta me tehdään jotakin upeaa! Sytytyslanka palaa! Myöt kiinni, Bentley! Kohta lennetään! Tuota ei tehdä enää koskaan! Paku nähtiin siis oikeesti vaan 2 jaksossa. 6. Eihän sitä 5. jaksossa nähty ollenkaan. Mutta sitten pääsemme siihen tehtävään, mikä todella mun mielestä on tämän koko pelisarjan paras. Ai miksi? Koska siis tää on aivan ylivoimainen temppurata. Tää paikka on uskomaton! Juu, se on niinku ainakin 100 vuotta vanha. Arkeologinen ihme! Mukavaa, että pidätte, sillä mun kai pitää jatkaa tästä yksin. Tee se, Sly! Tää paikka rakennettiin sulle!
Me vartioidaan sun selustaa! Tuolla voi olla pimeää. Esi-isäni osasivat tosiaan sisustaa. Täällä on vaan kultakasoja. Täällä ollaan. Samaan aikaan, mikä tähän keikkaan olennaisena osana kuuluu, sen parhautta, on myös tää musiikki. Koko pelisarjan paras soundtrack. Imo, tietysti. Paikan perusti Slaitunghamen toinen. Hän kokosi omaisuuden suurten faaraoiden palkkalaisena. Se oli joskus vuonna 1300 ennen Kristusta. Elikkä todellakin mä voisin vetää tän mestan tosi nopeastikin. Mut mä ajattelin näytellä vähän paikkoja ensinnäkin. Eli todellakin tänne Slay McCooperin osioonkin pääsee ihan ilman mitään normireittejä. Tosin tästä ei voi kiivetä ylös, koska tässä ei jostain syystä ole sitä sinistä kimallusta tässä kohti. Ja jos te mietitte, että voinko mä mennä takaisinpäin, niin totta kai mä voin. Huomaatteko te jotain? Kuuluu se ääniefekti, että ihan kun tää pyöris, vaikka tähän ei itse asiassa pyöri yhtään. Ja tästä pääsee ykösellä ylös. Ja koska tää nyt ei liiku, niin täällähän voi seistä täällä päällä ihan. Miksei? Sitten sekin, että nämä seinät on täynnä paikkoja, jossa voi käyskennellä. Siis ihan oikeesti. Nämä seinät on täynnä tämmösiä pieniä ulokkeita, jossa voi kävellä ihan muina miehinä. Tai jos ei voi kävellä, niin sitten voi ainakin käyttää tätä divespin liikettä ja nousta niissä ylöspäin. Niin kuin näillä kultakasoilla. Näillä kultakasoilla se oikeasti pääsee vaikka mihin. Nyt ollaan jo täällä. Enkä mä vieläkään voi painaa tota. Entäs pääsekö mä vielä tästä takaspäin? No, itse asiassa pääsen, jos te onnistutte välttämään tuota tuulta, mihin osuu kyllä tosi helposti. Tää on kyllä vaikea paikka pelleiltäväksi tää Cooperin holvi, koska noi divespin liikkeet, mitä mä käytän, niin ne ei oo kauhean kestäviä, että tästä on kyllä tosi helppo mokata koko ajan. Tästä pääsee takas tänne näin. Ja nyt olemme valmiit painamaan toistamiseen tätä näin. Sir Gallet, Cooperin veljeskunnan ritari. Kunniallinen ritari ja juonikas varas. Että mua kyllä huvittaa ihan älyttömän paljon, vaan siis yksinkertaisesti pelleillä täällä. Eikä tehdä niinku mitään järkevää. Ei käyttää noita mitään normaaleja ansoja tai muutakaan. Vaan siis yksinkertaisesti vaan pelleillä täällä. Ihan vaan siksi, koska mä voin, kun tänne on asetettu tämmösiä ihme kikkaratoja, mitä voi näillä glitseillä eksploitata. Salim al-Kubar Arabiasta. Hänellä sanottiin olevan 40 varkaan taidot. Kuten huomaatte, niin tossa on toi Henrieten osio tuolla noin. Jos tässäkin on todella varkkana, niin tännekin pääsee. Ja kuten huomaatte, niin nää ansat on täällä toiminnassa koko ajan. Voitais mennä tonnekin. Itse asiassa on mahdollista päästä sinne ihan loppuun saakka painamatta yhtäkään kertaa ympyränappia näitten esiisien taulujen kohdalla tai mitä ne nyt ikinä onkaan niille. Mutta sehän on se juttu siinä, että nämä kaikki välipisteet, nämä jatkopisteet, niin niissä pitää painaa sitä ympyrää, koska muuten tämä keikka ei niinku mene eteenpäin. Ne kaikki pitää tehdä oikeassa järjestyksessä. Ja vaikka sinne loppuun pääsis, niin ei siellä ole mitään semmoista triggeriä, niinku semmoista laukaisinta, mikä lopettaisi tämän tehtävän. Ellei ole painanut niitä kaikkia jatkopisteitä oikeassa järjestyksessä siellä, niin. Joten nyt oltiin siis tuolla, niin mennään tätä reittiä tonne Slay McCooperin osioon. Hypätään yli toi
torni yli. Tehtävän on tutki holvia. Cooperin klaanin väkevin Slayma Cooper pystyi murtamaan lukot yhdellä iskulla. Toi vaan yksinkertaisesti pysähtyy pyörimästä toi torni. No. Kuinka pompata suoraan köyteen? Näin, ja mahdollisimman korkealle. Huvittaisko mennä tuolta? Ei. Kelataan. Ninjatornin laskeutumisen viimeisteli feodaaliajan Japanissa Ryuichi Cooper. Näytetään pikku kikkaa. Ai niin joo, mulla on väärä tehostin. No, nyt mulla on varkaiden refleksit, nyt sitä voi käyttää tässä kerrankin. Kerrankin varkaiden refleksistä on hyötyä. Oho! Mitäs nyt tolleen? Tää on ihan törkeen vaikee ilman varkaiden refleksejä tehdä tota, että laskeutuisi suoraan siihen näkymättömälle pisteelle. Mikä on just täsmälleen ton pisteen alapuolella, mutta sit voi toki tehdä näinkin tän. Ja kuolla näköjään myös. Nyt on pientä tuntuman puutetta havaittavissa, kun ei nähtävästi pääse taas ykkösellä yli tästä, vaikka olisi varkaiden refleksit käytössä. Ja totta kai tästäkin kohdasta pääsee yli. Hyppyhyökkäys jutskilla. Henriette yksisilmä Cooper purjehti merillä ja varasti merirosvoilta. Mä taidan muistuttaa häntä. Tulee kyllä todellakaan tarpeeksi helttiä, että mä voisin vaan niinku kami katsettaa tän koko Henrietten osion läpitte. Tonne mä en kyllä ehdi millään. Sitten tullaan tähän kohtaan. Tääkin on mielenkiintoinen mesta. Elikkä jos te katsotte tätä Cooperin holvia tarkasti, niin tää koostuu kahdesta jättimäisestä ympyrästä, joita yhdistää toisiinsa tää Henrietten käytävä. Sitä on toki muokkailtu vähän silleen, mutta molemmissa on keskellä tommonen iso pylväs, mistä ei näe, että mihin se oikein loppuu. Ja sitten tässä vaan kierretään ympyrää tätä mestaa, ja tuolla on sitten taas toi Otto von Cooperin osio. Ja itse asiassa sinnekin kyllä pääsemme tästä näin. Tadaa! Tässä olisi nää, mutta nää on tota, että semmoista. Oletteko ikinä käynyt ton lentokoneen päällä, mikä tuonne nurkkaan on asetettu? No, vois nyt käydä siellä. Tadaa! Pystynkö mä palaamaan täältä tonne Tennessee-osioon? Kyllä, mutta käydään se kaksi kattoo tää mistä. Oi! Osu! Eli nyt me ollaan täällä, mutta me ei periaatteessa voitais päästä mitenkään tosta tonne ylitte, niinkö? No, on siihen kyllä tapa. Ensin mennään tänne. Paita on täynnä, heltti ei tosin. Katsotaan selvitäänkö tolla noin. Näin! Kestihän siinä hetki, mutta kyllä tänne pääsee. Ilman, että tossa olisikaan mitään laaseria. Ja mitä tulee käymään? Mitä tulee käymään? Onko tämä eksploitettu vai ei? No ei tietenkään oo. Mihin tästä sitten? No, vaikka tänne. Ootteko ollut ikinä näin korkealla tässä köydessä? Mutta siis joo. Ai, tästäkö mukaan pitäisi päästä takaisin tonne Tennesseen osioon? Kyllä se hoituu. Täällä on näitä kultakasoja niin älytön määrä, niin. Nyt ollaan tässä siis. Ja sitten me ollaan täällä. Ja sitten me ollaankin jo takaisin Tennesseen osiossa. Tennessee Kid Cooper oppi liukumaan kiskoilla vanhassa lännessä.
käytänkö niinku oikeesti yhtäkään niinku normaalia ansaa, mitä nämä pelintekijät on asettanut tähän tehtäväksi? Niinku suoritettavaksi, läpästäväksi? No ehkä jotain. Victorian ajan Lonto oli varkaista herrasmiesmäisimmän Thaddeus Winslow Cooperin kotitanne. En mä käytä totakaan itseasiassa, mä menen tätä kautta. Elikkä tässäkin Thaddeuksen osiossakin on pieni oikotie, mutta tää on sen verran vaikee, että... Katotaas. Ei onnistunut tällä kertaa, tässä menee kyllä ikuisuus, mutta mä näytän tän kyllä. Okei, nyt näyttää hyvältä. Noin. Tänne päästiin. Täälläkin voi seisoskella ihan huvikseen. Ja... tarkoituksena on siis päästä ton kultakasan päälle. Ja liitää siitä tänne näin. Onnistui. No entäs sitten tämä seinämä tässä? No tääkin on sitten kinkkinen. Elikkä normaalistihan varmaan te tekisitte silleen, että te... Sitten tähän näin ja odottaa sitä tässä, että tää pikkuhiljaa nostaisi tää systeemiteet tänne huipulle. Mutta on tässä vähän nopeampiakin reittejä olemassa. Semmosta. Elikkä tästäkin voi tehdä tän kolmioliikkeen ylös. Joten toiseksi viimeinen esi-isä. Otto von Cooper oli sekä varas että hieno lentäjä ässä ja mekaanikko. Tästä pääsee nopeasti yli silleen. No, mä olisin voinut mennä tosta, että heti kun toi eka pysähtyy, niin voi hypätä. Ja odottaa tuon kolmanteen perillä. Tämän on oltava isäni töitä. Miten mä muka pääsen tästä läpi? Tästä selvitään liikkeellä, jota mä en ole oppinut. Varkaiden käsikirjassa ei ole tästä mitään. Auttaisit mua nyt vähän, isä. Ja tässä jos odottelee tarpeeksi kauan, niin ekaksi Lai sanoo muistaakseni, että hetki, nuo siniset kipinät, tilaisuus varastaa, tää ei voi olla totta. Ja sitten lopulta sanoo, kun tässä on odotellut tarpeeksi kauan, että nyt mä tajuan, mä voin liukua lasersäteitä pitkin, isä, vanha kelmi. Eiks näin mennyt? Kato, mä oon jo tuhonnut ne vanhat kamat, mitä täällä oli. Hyvää työtä, isä. No semmon oli Cooperin holvi. Ai että, on ollut kyllä niin kivaa eksploatata noita kaikkia juttuja, mitä siinä oikein matkan varrella tullut huomattua. Mutta nyt on sekin sitten päätetty. Pelin ylivoimaisesti, koko pelisarjan ylivoimaisesti paras tehtävä ja tila, missä voi seikkailla. Loputtomia löydöksiä on oikeasti tästä mestasta eksploitattavana. Tämä on varmaan sisäkammio. Kumpa Bentley ja Murray olisivat täällä? Tee Sly! Tää paikka rakennettiin sulle! Me vartioidaan sun selustaa! Samaan tapaan kuin jakso nelosen operaatio, niin tääkin on semmonen tehtävä, että samaan aikaan toisaalla asemasota. Nyt heitetään homma brutaaliksi Bentleyllä ja Murraylla. Tästä tulee kaikkien oikein palkkapäivä! Tää on varmasti täynnä saalista! Tuntuuko susta koskaan, että me ollaan Slain varjossa? Että me olemme vain apureita? Eikä! Sly on kiva! Tää on tiimityötä! Ollaanhan me täällä, mutta että tasavertaisia! Ja mikä kuka tuo on? Sly! Ja yksi! Tossa on niinku koobra, tiikeri ja jotku räpylät. Sammakko. Tohtori M:n kätyrit! He mursivat oven, kun me avattiin lukko! Futsit tätä, Bentley! Jos sä olisit holvissa, ja Sly ja mä oltaisin täällä, mitä hän tekis? Pysäyttäisi konnat ja suojelisi ystäväänsä! Aivan! Ja mä aion tehdä juuri sen! Pidä pää alhaalla ja pysy syrjässä! Mä kolistelen nyt kalloja, eikä halua, että yksi niistä on sun! Kyllä. Tänne vaan, Liero! Mulla on teille korvapuusteja ja kahvitauko alkoi juuri! Se on niin hauskaa, siis tää on suunniteltu tää pelin loppu ihan täydellisesti. Siinä missä Cooperin holvi oli Slyn loppukoe, niin siinä tää tehtävä on se sama Bentleylle ja Murraylle.
Katsotaan, mitä tehostimia mutta täältä löytyy. Mulla on aikalukko, mulla on raivoisa liekkimätkähdys, mulla on liekkinyrkit. Mutta mitä jos koitetaan kurkkuärähdys tähän heti alkuun? Katsotaan. On tää kyllä hauska. Oh shit! Four at once! Kyllä, semmoista. Mut joo, miten nää halus hoitaa, miten nää pystyis hoitaa nopeesti, niin silleen, että mätkis vaan nää laida yli. Semmosta. Koska näähän on siitä semmosia perus Lai kakkosen kutostason ja seiskatason maisia niitä ankkoja. Koska nää kestää, nää on pikkuvartioita ja nää kestää 3 iskua mörillä. Siitä tää on paha. Ja nyt alkaa tulee näitä krokoja, mitkä sen lisäksi, että ne kestää 3 iskua muistaakseni, niin ne pystyy suojautumaan mörin iskuiltakin vielä päälle. Aika hirvittävää. Ja tossa kun noi tekee noita samoja liikkeitä, mitä Octavio teki ekassa jaksossa, niin siinä pitää mennä niinku selkeesti niitten taakse tai suoraan päälle. Jos tulee vähänkin etualalle, niin ne osuu sun kuitenkin. Ja hirveä kasa lisää porukkaa. 6 kerralla. Ootteks te tosissanne? Häh? Aika lukko. Missä mun raivoisa liekkimätkäydys on? On se OP, kyllä. Hyökkäys näyttää heikkenevän. Heiltä alkaa varmaan tunnat loppua. Tulkaas kaikki tänne. Tulkaa. Tulkaa kattelemaan mörin mahtia. Seuratkaa mua. Hienoa. Sitten on aikalukko. Ja ensin tämmönen ja sitten ei oo totta paita loppu. No ei sillä ole mitään väliä. Nämä taitavat olla 3 viimeistä. Enempää ei näy. Ja mörillä melkein täydet heltit. Vitsi, tää meni hyvin. Ja totta, paita loppu. Eikä sit tullu mitään iskua edes. Tosta noin plussa. Vielä kerran. 2 viimeistä. Säälittävää. Se oli viimeinen! Ai se oli viimeinen. Tässä on yksi vielä. Kato, Bentley. Tässä on yksi vielä. Oliks tää viimeinen? Oliks tää viimeinen? Onks sää for real? No kai se sit on. Möriltä kiva teleporttaus. Te makaatte maassa ja Möri seisoo yhä! Kuin joku väkevyyden totemin paalu! Möri, olet vahvempi kuin Max Viini koskaan! Niin just, tulppakallo! On kuin kuormuri, jossa ei oo jarruja! En juuri nyt huutaa kilpaa kaltaisesi luolamiehen kanssa. Ota sitten musta mittaa! Mussa on enemmän vastusta! En halua taistella kanssasi, Bentley. Olemme samaa vaata. Olit ymmärtääkseni Slain isän tekniikan asiantuntija! Sä tunsit Slain isä! Hiljaa, luolamies. Aikuiset keskustelevat. Niin juuri, Bentley. Tiedän, miltä tuntuu, kun joutuu palvelemaan alempiarvoisia. Se ei ole salaisuus! Mä oon kavereitani älykkäämpi, mutta asiaan liittyy muutakin! Mitä mukaan? Kuten veljeyttä! Veljeyttä? Niin hän haluaa sinun luulevan. Se on keino, jolla hän pitää sinut ruodussa. Psykoosi. Ei, vaan sen ansiosta pysymme yhdessä ja elossa! Siksi aion pysäyttää sun! Bentley on baus. Ja mä! Olkoon, Cooper-jengi, minä yritin! Luolamies, hyökkää! Tää tyyppi on vahvempi kuin miltä näyttää! Tarpeen apua! Bentley, nuo patsaat näyttävät moinaisilta turvalaitteilta. Ehkä ne käynnistyvät, jos kasaat niiden päällä olevat aarteet tohtori M:n selkään. No kyllä, näin on. Kuvittelinko mä vaan, vai oliko tossa joku eri musiikki tossa, kun tohtori M ja Bentley keskusteli? Vai mitä ihmettä? Mä oon jumi
sitä tartuntakameraa, että voi hoitaa roistot! Joo, ja nyt on sitten vähän tehostettuja taskulampuvartioita täällä näin, koska siis nää oikeesti ampuu. Niille ei oo semmoista aluetta, niinku normaalisti olisi taskulampuvartioilla, eli se lamppualue, miltä ne voi oikeesti tähdätä sua tarkasti. Mut nää voi tähdätä sua tarkasti ihan mistä vaan, miltä etäisyydeltä tahansa, niin siksi tää on ihan älytön. Ja sen takia tarvitsemme tätä tartuntakameraa täällä. Käytetään tässä kohtaa laukaisin pommia. Mitäs mun pitikää tehdä? Niin joo, nyt pitää kyllä toimia nopeasti. No elefantit tulee tuolta aika nopeasti. No niin, ne tuli sieltä jo. Oho, mä oon kuollut. Aha, ne voi osua sua vasta sitten, kun sä otat se haltuun. Nähtävästi. Joo, hoidetaan sitä kaikki kerran. Otetaan toi kolmaskin, tulee tuolta vielä, kyllä. Hyvin, olette kaikki tonteilla siinä. Joten anti paiskoa. Missä se on vielä? Tuolla on vielä yksi. No, missä se kaikki elefantit on? Ja enää yksi tehtävä jäljellä. Tai no keikka. Mitään keikkoa ne nyt tässä vaiheessa ei enää edes olekaan, mutta kuitenkin. Hyvä liike, Benni. Mutta se meni hukkaan. Spain keppiin kiinnittämän jäljityslaitteen perusteella hän on saapunut sisäkammioon. Keräämäni paikkatietojen avulla läpäisen ansat vaivatta. Se sali on vain Coopereille! Ehkä meidän kaltaistemme miesten on aika muuttaa se. Hän pääsee pakuun! Mitä me tehdään? Keksin kyllä jotakin! Tarvitsen aikaa! Arvaa mitä, Bentley? No mitä? Sä ajattelet hienosti. Kiitti, Kamu! Ai mitä? Exploittaisiko tohtori M. Cooperin holvin pahemmin kuin minä vai? Sitä on kyllä aika vaikea uskoa tässä vaiheessa. Ja pelin päätösbossi. Vähän siltä kuulostaa tää musiikkikin tässä. Tämä on niin uskomatonta. Ällistyttävää. Miten Thaddeus osasi rakentaa lentävän koneen 1800-luvulla? Varmaan toimii vieläkin. Voi, olen varma, että toimii. Kiva, että pääsit näkemään tän, tohtori M. Tiesin, että sä olet odottanut tätä. Olen odottanut tätä. Ja kuolemaasi. Älä viitsi, eikö heitetä ensin herjaa? Keskustelen vain vertaisteni kanssa ja Bentley kieltäytyi. Niin, työntöhyökkäykset toimivat. Ole hyvä ja kaadu. Mä mietin sitä, että jos se on kerta odottanut sen kuolemaan, niin mitä se menee vaan pomppimaan jonnekin tuonne laidalle yhtäkkiä? Hetkinen. Kuin hidas toi on oikeesti. Mä pystyn juoksemaan, että on niinku... Aha. Mitäs kaikkea täältä löytyisikään? Onks täällä jotain järkevää ihmeteltävää tässä paikassa? Tää on vähän niinku areenaks luotu tää mesta, että täällä kaikki päättyy, kun kattoo tätä julkiasua tässä. Pystyyks näillä seisomaan täällä? No pystyy näköjään. Mut ei oo varmaan vörttiä, koska tässä kuolee aika nopeasti. Olet yhtään heikko kuin isäsi. Täällä ei kyllä oikein näy se pääsevän mihinkään. Kuinka mataloin tästä voi pudottaa, kun ei juuri mihinkään. No, noinkin siihen pääsee kiinni. Ihmeellistä pelleilyä taas. Ja se on tuolla, niin... Tuo siis vähän nopeammin pääsee osumaan toi säde. Jos te mietitte, että jos te haluatte tehdä sen varas haasteen, mikä tästä on, niin vähän nopeammin, niin... Toi saa toi... Tohtori M:n säde teidät nopeammin kiinni, jos se on... Jos te venailette tässä tälleen hetken. Thank you.
melkoinen päätösbossi, kun se pystyy tuhoamaan niinku oikeesti yhdellä liikkeellä käytännössä, jos sitä jaksaa harjoittaa tarpeeksi. Se on oikeesti siinä pikkuhiljaa. Muutama isku enää, niin se on siinä. Yksi isku vielä. Sitten onkin tältä erää Slylla pelit pelattu. Mä ajattelin, että mä voisin hoitaa sut kerrankin vaikka tyrmäyssyöksyllä. Sinulla on kyllä sisua, Sly. Se on myönnettävä. Mä en tiedä, mitä sun ja mun isän välillä tapahtui, mutta usko pois, mun ja Bentleyn suhde on erilainen. Olet ehkä oikeassa. Hän varansi henkensä puolustakseen sinua. Mä tekisin saman hänelle. Mutta isäsi ei ollut koskaan niin hyvä ystävä. Me ollaan kaikki erilaisia. Ehkä musta on tätä kaikkea perintönä suvultani. Mutta loppujen lopuksi mä olen mä. En Henriette, Sadius, Sly Dunkhammen, Ryuichi, enkä isäni, vaan Sly. Pidä imellä retoriikka sisälläsi. En kestä sitä. Te Cooperit olette likaisia, huomion nälkäisiä varkaita. Kaikki te varkaita! Seis siihen paikkaan! Kumpikin teistä menee vankilaan. Kiva nähdä, Kaunotar. Samat sanat. Mieli tietty. Hävisin ehkä, mutta panen sinut kärsimään. Ei häntä! Kukaan ei satuta rikollistani! No tänne pääsin. Tohtori Ämmä ei näköjään pysty osuutta. Huono. Ai mä en pääse tonne, en millään sitä näköjään. Mikä animaatti. Karmelita vaan päästä ne holviin niinku ilman mitään vaikeuksia. Tosta reiästä. Ei tohtori Ämmällä sitten välähtänyt mieleen etti siitä. Mitä tapahtui? Sly! Missä me ollaan? Mikä tämä paikka on? Sly! Muistatko sinä mitään? En. Kuka olet? Näytät tutulta. Olen tarkastaja Karmeliitta Montoya Fox. Ja kuka mä olen? Olet parini, Konstaapeli Cooper. Selvä se pari. Meidän on paras häipyä. Katto romahtaa. Aika ei ole paljon. Mennään. Tiedetään, että Sly feikkasto, niin toi oli kyllä tosi akkurat niinku Karmelitalta. Siis niinku ihan pokkana vaan sanoi, voi olet pari. Sly! Oletko siellä? Sly! Katsoimme, kun tohtori M jäi seisomaan paikalleen Cooperin holvin seinien luhistuessa. Hän oli himoinut Cooperin omaisuutta koko elämänsä, eikä hän aikonut luopua siitä mistään hinnasta. Tilanne oli aika täpärä, mutta Murray sai meidät ulos juuri ajoissa todistamaan Cooperin perinnön lopullista kohtaloa. Se oli katkerasuloinen hetki, niin kuin loppu aina on. Meidän molempien ajatukset lähtivät vaeltamaan. Me mietittiin kaikkia seikkailuita, jotka toivat meidät tänne. Tapaamiamme ihmisiä ja näkemiämme paikkoja. Oli kova homma saada Sly tuon holvin sisään. Ja nyt sen salaisuudet olivat taas piilossa. Nyt pysyvästi. Mä vaan toivoin, että hän olisi löytänyt, mitä hän etsikin. Me etsittiin Slyta joka puolelta saarta. Kooten koplaa jäsen kerrallaan. Mutta yllätykseksemme, häntä ei löytynyt mistään! Kuten aina, hän jätti käyntikortin. Tällä kertaa miljoonien arvoisen! Kuukaudet kuluivat, eikä Slysta kuulunut mitään! Murray palasi itään kouluttautumaan gurun luo.
Ilman Slaita johtajanamme, meidän piti ensimmäistä kertaa toimia itse. Se oli vaikeaa, sillä olimme olleet yhdessä orpokodista saakka. Murray ja mä ollaan vieläkin läheisiä. Viime aikoina hän on pyrkinyt ammattilaiskuljettajaksi pakettiautoluokassa. Kaikki näyttää hyvältä. Hänellä on ainutlaatuinen kyky selvitä kolareista, joissa muut menehtyisivät. Hän vain pomppaa pois. Ja pitää muistaa myös Penelope, uusi rikoskumppanini. Mä oon kuule niin rakastunut. Me lähdimme matkalle, jollaisesta en olisi osannut uneksiakaan Murrayn ja Slyn matkassa. Vaikka toivonkin, että tiemme kohtaisivat pian. Joten vaikka tämä ehkä olikin viimeinen seikkailumme yhdessä, se voi olla myös alku jollekin suuremmalle. Aika näyttää, kirjaimellisesti, sillä mä rakennan parhaillani aikakonetta. Dimitristä tuli juhlittu urheilusukeltaja. Naiset parveilivat hänen ympärillään ja rahakin tuli. Mä sain häneltä kerran postikortin, jossa luki: "Täällä ollaan, olisitpa sinäkin kuin minä." Hän on omaa luokkaansa. Pandakunkku palasi Kiinaan ja eli onnellisena melkein rakkaan tyttärensä naapurissa. Tytär taas iloitsi, kun Pandakunkku auttoi valitsemaan sulasehdokasta. Tytär on yhä sinkkuna. Kuru palasi takamaille ja otti uusia uniajan oppilaita. Yksi näistä oli tunnettu rock-yhtye, joka toi runsaasti ei-toivottua mediahuomiota. Kuuleman mukaan Kuru piilottelee nyt New Yorkissa. Sieltä häntä kai viimeksi etsisi. Kaveri!